Hello Reija, hysteriitti. Tänään syödään hulipulisoppaa. Mä tein joskus kauan aikaa sitten videon nimeltään suomen kielen junttius, ja sit mä saan sen ihan hirveästi kommentteja, että mettäkäs sinne, mistä tulit isingin mongoloidi apina. Joten minä otin, pakkasin laukkuni, lähdin ovesta ulos, tajusin, että mähän olen Suomessa kotoisin, joten tulin takaisin. Ja tässä mä olen tekemässä kakkososaa. Mä en ollut toisella mitään samoja vanhoja vitsejä, mutta mun on pakko kertoa yksi juttu. Eli mä olin Italiassa tuossa kesällä. Ja sitten syystä X mun piti mainita, että oli niinku Peugeot auto. Ja sit mä siinä hetkessä tajusin, että mä en muuten tiedä miten Peugeot lausutaan. Mä oon aina vaan sanonut sen tuolla Peugeot. Peugeot. Mä olin siinä sitten, kysyin ystävältäni, että miten Peugeot lausutaan. Ja vastaus oli jotain luokkaa. Peugeot. Tiettikö? Siis jotain tollasta. Että menipä ihan superlähelle sekin sitten. Mä olen tässä niinku yli 20 vuotta elämästäni lausunut sitä kuin mikäkin vajaälyinen fantasiajättiläinen. Mutta mä itse asiassa puhuin tästä mun kaverille ja hän sanoi, että hänen porukkansa, vanhempansa, lausuvat sen tyyliin pösö. Mikä on itse asiassa kuitenkin edelleen lähempänä kuin Peugeot. Mutta onneksi suurin osa automerkeistä on sillä eurooppalaisia tai niinku sen maalaisia, että sen nimi lausutaan oikeemmin kuin se lausutaan suomalaisten kuin esim. Mitä jenkit lausuis sen. Mutta toisin on ruoan kanssa. Ootteko huomannut? Aina kun menee ravintolaan. Siis kaikki annokset englanniksi tai minkä ikinä maalaista ruokaa sillä onkaan, intialaista, nepalilaista, bla bla. Tai siis itse en ainakaan hirveästi halusta sellaista ABC-nakit ja muusi meininkiä, joten mulla on aina se dilemma siellä ravintolassa, että no, pitäisikö mun yrittää lausua tää jotenkin oikein, mulla ei mitään aivoa, miten tää lausutaan, ja sit yleensä ne nimetkin on niin pitkiä, että kun mä niin kun menen siihen puoliväliin, niin mä unohan, miten se loppupuoli menee. Et sit kun pitäisi tilata joku mamuanghin mä pään, jos tää en niin kun edes taimaalais, mä tiedän lausunko se oikein, niin sit mä oon niin just sellaisten ruokien tilaushetkellä silleen. Mä ottaisin tän mamman pippi, siis tää numero 13. Mikä toi ateria oli, minkä sä tilasit? Nakit ja muusi. Mutta tollasii itämaisiin nimiä pahemmat on kuitenkin mun mielestä nää ihan perus englanninkielisiä, kun mä en osaa päättää, pitäisikö mun vetää se lausuminen siinä tilaushetkellä silleen aivan överiksi. Mä vois ottaa yhdet tollaset sweet and sour fried garlic chicken, ja sit yhdet tollaset curled sweet potato fries, ja sitten yksi kokiski. Vai pitäisikö mun nyt yrittää vetää se silleen puolijuntisti? Voi ei, nyt mun pitäisi tilata, mutta mä osaan lausua tätä nimeä kunnolla, mitä mä teen? Mulle kans toi sweet and sour fried chicken. Okei, nyt sä tajuu, että mä en edes yrittänyt oikeesti. Että se ei voi tuomita mun lausumista, koska mä en todellakaan näyttänyt mun koko kapasiteettia. Niin anteeksi, mikä se oli? Voi peikonkives sentään, mä haluun lausua tätä kunnolla, mitenköhän mä... Siis se valkosipulikana, kiitos. Mikäköhän noissa se mahtaa olla, koska siellä on montaa ton sortista tarjolla. Sweet and sour fried garlic chicken! Älkää kysykö mitään valkosipulkana, mä en itekään tiedä. Keksin sen tätä videota varten. Mut hei, mulla oli tosiaan ihan siis muutakin, mitä mä mietin suomen kieleen liittyen. Ihan ensimmäiseksi se, miten me lasketaan numeroilla. 10, 2, 10, 2, mukaan vaan ja laulamaan. Kaikki tietää numerot 1, 2, 3, 4, jne, todella helppo. Mutta siinä vaiheessa, kun me ruvetaan nopeuttaa sitä laskemisprosessia, niin siellä aukeaa sellainen kielitiede inferno oikeasti niin kuin kitalaki ja kannikat palaa yhtä lailla. Y, K, K, N, V, Q, C. Mä oikeasti halusin tietää tai nähdä timelapsen siitä, että monessa kuin vuodessa tää kieli kehittyi siihen, että kun me ruvetaan sillä nopeasti laskeen, niin sit me jotenkin tolleen sanojen puolesta taannutaan semmoiselle luolamiestasolle. Nyt me kuulostetaan semmoiselta äänähten niin viltä luolamiehiltä, tai siis luolahenkilöiltä, koska ollaan sukupelineutraaleja. Mä haluan nyt pilata kaikki tämmöiset piilolleikit sun muut laskemiset kaikilta, mutta siinä vaiheessa, kun sä rupeat miettimään, miltä sä kuulostat, kun sä lasket niitä numeroita, niin sitä typerämmältä se kuulostaa. Ne, y, ne, ka, ne, ko, ne, ne. Ka, y, ka, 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 ko, ka, ne, ka, vi, ka, ku. Mitä sä harrastat? Kuule, naisten... Kato. Jos mun pitäisi jakaa nämä numerot sillä niinku kympeittäin ja valita sieltä lemppari, niin mä valitsisin ehkä nämä kaksikymppiset, koska kun sä luettelet niitä, sä kuulostat vaihtoehtoisesti joko linnulta tai sitten thaimaalaiselta. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mä olen miettinyt tällaistakin yllättäen. Jotkut varmaan tietää sen läpän, että sä saat suomenkielisen sanan, kun sä laitat iin jonkun englannin tai ruotsinkielisen sanan perään.
esimerkkinä bussi, paper, paperi, missi. Mä haluaisin testata tätä ihan käytännössä, joten mä soitin mun kaverille, joka on siis amerikkalainen, ja pyysin sitä yrittämään luomaan suomenkielisiä sanoja. Hello. How are you? I'm fine. You remember when I told you about how you can basically make up Finnish words by adding an extra I to the end of English nouns? So I wanted to do this test. I want to ask you to try and come up with Finnish words using that technique. Copy? Yes. Which is a fair cup, right? Now, no. I'm excited to go out to the club. Klubi, that's how you pronounce it, but yeah. I get myself a hangover and... No, that's... Harry of the doggy. I don't know, it sounds like I'm... No, that's not. Those were not words. Klubi, that was a word, but... Okay, well, it's like 1 in 5 chance of being finished then. Yeah, basically. Do you say someone is blondie? Yes. Or is that just vegan? What's vegan in Finnish? Vegani. Organippi, like a lamb, like lumpy. Lampi. Yeah, that's actually a lake. Oh, okay. Well, it's a word. It's actually a thing that Finnish people say. So yeah. On a lampi, would you be driving a boti? No. I have an idea. Why don't you tell me an English word and I'll try to give you the Finnish version of it. Dog. Dogunainen. No. You basically just say dog woman in Finnish. Still kind of a dog, right? Yeah, it's a word, I guess. One of the Marvel heroes that didn't take off. Cat. I think I knew this at one point. Yeah. Shit. It's definitely not katti. That's a different word for cat, but that's also bed. Sweet dreamy. No, huomasin varmaan, että tämä oli ihan täysin pätevä teoria. Ja tämä on itse asiassa ollut erittäin läsnä mun elämässä, koska mä luen tällä hetkellä sellaista kirjaa, mikä on aivan täynnä lääketieteen jargonia. Ja aina kun mä yritän kääntää jotain tällaista lääketieteellistä termiä, niin sitten se käännös on siis se exakt sama sana, mutta sitten siellä on se i-perässä tai joku muu tämmöinen niin kuin suomi-sanan loppu. Eli informaation taso on täysin nolla. Toisaalta mä ihan kiitollinen, että niin kuin edes joku osa suomen kielessä menee yksi yhteen englannin kai, pystyy tavallaan päättelemään asioita. Vähän samalla tavalla kuin sä pystyt tekemään ranskankielisen sanan lausumalla vaan jonkun englanninkielisen sanan ranskaksi. Communication. Communication. Audible. Audible. Hospital. Hospital. Vielä yksi juttu. Anglismit. Kaikki on varmaan huomannut, miten suomen kieli on siis aivan täysin kontaminoitunut enkkufraaseilla. Et jengi puhuu silleen... Okei, bitch, sä oot sleiannut ton kontourin. Ja sun ääsi tänään on point. Et siis, jos sä oot tehnyt jotain kyykkyä, siis aivan täysin vörttiä. Oikee! Eli siis Suomi on periaatteessa kolmikielinen maa tällä hetkellä. Joten mä rupesin miettimään. Et entä jos me ruvettais pakottaa suomi-lausahduksia englannin kieleen? Englanniksi. Guys, I think I need to break up with my boyfriend. This whole relationship thing lately, it's just from ass. Why? Well, first of all, we don't see each other very often because he basically lives in horse's ass. And then I feel like he's going nowhere with his life. He just watches Netflix and beats the bow ladies. And that's all. Well, he's as ugly as a wheelchair, so... Hey, that's not nice. Oh, come on, I'm just throwing Jerry. And, like, he's a total loser, but he still has the audacity to insult me to the cracks of the earth. So, I don't know. This relationship, it's not becoming a child nor a shit. I'm just gonna call him now. Well, while you break up with him, I will just go for some oxygen jumping. You wanna come with me? I'll stay here. I need to put logs on fire. I'll just go over there. This is the age moment. Oh, string of c***. What's wrong? I dropped my phone while I was walking and the screen just broke into pussy shingles. Didn't go quite like in Strömsö, I guess. You know, I just broke up with him. That went fine. And you're having some misfortune as well in your life. And it's Friday. So, should we just
rip some wet. Well, I did get a little stump of dress from the nail today. Ooh, very nice. Maybe I'll get someone to break up with too. I have some wine at my place, so let's just go there. Yeah, let me just tweet about my new vlog and then we can go. Okay, and let's go, hoes! Mutta hei, tässä tämä video. Kiitos paljon kun katsoit. Jos pidit tästä videosta, niin pistä peukkua ja muista jakaa eteenpäin ja kommentoi mielellään myös jotain. Ja jos haluat aina informaation, kun minulta tulee uusi video, niin siellä on se herätyskellokuva siellä alhaalla, voit painaa sitä. Ja mitä ikinä voitkaan musta kaivata, niin se löytyy todennäköisesti descriptionista. Ja jos kaipaat multa lisää videoita, niin ne löytyy tosta. Joten nauttikaa tai älkää ja me näemme taas pian. Kuunteles nyt senkin rasvaläjä!